alustan haavanhoito. Tulin tekemään teille se haavanhoidon nyt. Nukuttikos hyvin? Kyllä. No niin, lasketaan tää laita alas tästä. Ja sitten katsotaan. Ootteko saanut jo särkylääkkeet tänä aamuna? Kyllä. Otan nyt tän peiton ihan tänne. Otetaanko kokonaan pois sieltä sängystä ja sitten laitetaan tänne alusta, ettei kasteta sänkyä. Ja tietenkin hoitaja on ensin pessyt kädet ja pesivoi. Otetaan tehdaspuhtaat käsineet. Noin. Poistetaan nämä vanhat sidokset täältä. Onko ollut kovasti kipuja? Vähän, mutta kyllähän nuo lääkkeet hyvin auttaa. No niin, hyvä. Lääke on varmasti kerennyt jo vaikuttamaan, että kun poistetaan sitä kuollutta kudosta, niin ei tule sitten kipua. Ja sitten poistetaan täältä tämä keihli. Ja vaihdetaan käsiä. Tietenkin desinfiointi ensin. Sitten aloitetaan se puhdistus. Eli keittosuolaan. Eli aloitetaan keittosuolaa, se haavan puhdistus. Noin, huudellaan sitä vähän keittosuolalla ja Sen jälkeen kyretillä aloitetaan poistamaan sitä nekroottista kudosta varovasti rapsuttaen. Ja huuhdellaan. Ja jonka jälkeen kuivataan tehdas puhtaalla taitoksella. Ja muistetaan se asetiikka. Hyvä. Ja sen jälkeen hanskojen vaihto. Desivointi ja hanskojen vaihto. Sitten leikataan haavaan sopivan kokoinen pala alginaattisitosta, tämmöistä merileväpohjaista valmistetta. Ja todella se tulee sinne haavaan.
Tämän jälkeen tämmöinen konfi tekoiho päälle. Sitä voidaan vielä lämmitellä vähän käsillä, että se tarttuu paremmin se levy siihen kiinni. Jotta sidos pysyy, niin voidaan vielä laittaa tuota sideharsoa kevyesti siihen ympärille. Laskekaapa jalkapalas. No. Ja sidos saa olla seuraavaan vaihtoon, eli 1-2 vuorokautta. Ja se voidaan sitten tarkistaa, että kun tulee keeli näkyviin, niin sitten vaihto.